Hyvää iltaa täältä Kuopion illasta ollaan syömässä. Oikein hyvää iltaa minultakin, savolaiselta. Savolaiselta immeiseltä, niin mäkin on puoliksi savolainen. Mitäs sinä halusit höpöttää tänään sitten? No tässä Anitan kanssa mietittiin vähän tätä rakkaudellisuutta ja yhteisöllisyyttä ja perhe- ja sukukeskeisyyttä, että sitä pitäisi vaalia enemmän. Niin, että aika ilkeätä käytöstä on nyt ollut monilla täällä Suomen muassa. Niin, kyllä. Että semmoinen ilkeily kannattaa nyt jättää, niin kuin lopettaa ihan heti siihen paikkoonsa. Että tässä savolaiset muijat huosteloo, että koettakee nyt olla vähän lempeämpiä toisillenne. Kyllä, pitäkää rakkautta yllä, me vaan kerran täällä tietääksemme eletään ja ollaan, että se mitä meistä joskus jää, niin eikö se olisi kauhean kiva, kun se olisi mukava muisto ihmisestä. Niin. Ja sitten silleen, että siinä vihassa ja ilkeilyssä ei ole mitään vastauksia kenellekään. Ei. Ja kukaan jaksa semmoista kuunnella eikä kateella. Että ylipäätäänkin suomalaisten pitäisi enemmän yhdistyä ja olla rakkaudellisia ja yhteisöllisiä ja ajaa kaikkien asioita eikä vaan sitä tuijottaa siihen omaan napaan. Että mikä asia ei mua kosketa, niin mua ei se kiinnosta. Niin. Että semmoista niinku jakamista, että kun tää on muutenkin ihan riittävän kovaa aikaa, niin inhimillisyyttä ja sydämestä käsin elämistä. Että kyllä. Ja sitten autetaan sitä naapuria tarvittaessa ja kysellään vointia ja sanotaan päivää, että ei mennä niinku porttikongissa piiloon suurin piirtein, niin lähestytään toista. Et ollaan niinku oikeasti ihmisiä. Niin, se on. Kun me ollaan kuitenkin ihmisiä, meillä on robotteja. Että niin me ei olla robotteja, eikä meistä ainakaan tule. No ei, että jos me oltaisiin synnytty antenni päässä, niin se olisi sitten eri. Teletappina. Otettaisiin tuota yhteyttä 5G:hen sitten. Kyllä, mutta me ollaan täällä Anita mun vieraana. Jälleen, kiitos Anita sulle. Ja me ollaan nyt tässä Kuopion Amarillossa ja aiotaan syödä hyvin ja ehkä käydään vähän tanssahtelemassakin tuossa. Niin ja täysin ilman alkoholia, että voi tanssia, voi nauraa, voi itkeä, voi laulaa. Ei tarvi olla mitään troppeja, että ihan ei sillä luomuna niin kuin näin. Niin kuin luomuja muutenkin ollaan. Kuten kuvasta näkyy. Että näin. Hauskoa iltaa sinnekin. Hauskoa iltaa ja rakastakaa immeiset toisiaan. Niin, se on hirmu tärkeää. Ei puhuta pahaa. Moi moi, hei Sulive.